kauan sitten tämä kynttilä siunasi perhettämme ihmeellä. Meidän talomme, meidän kasita, heräsi eloon täynnä taikoa. Ola kasita. Lattiat! Laatikot! Lähtee! Ajan myötä jokainen perheemme jäsen Cecilia, pistää! Sai oman taianomaisen lahjansa. Aha, mä ummelen sua. En ole supervahva kuten Luisa. Aasit karkasivat taas. Tai aina täydellinen kuten senioriita perfekta Isabella. Mutta mamma, miksi mä olen ainoa, joka ei saanut lahjaa? Olet aivan yhtä erityinen kuin kuka tahansa tässä perheessä. Paransit juuri käteni yhdellä juustoarepalla. Samalta studiolta kuin vaijaana. Kasita! Mitä tää nyt on? Ja Zootropolis. Taika on vaarassa. Meidän pitää häipyä täältä! Meidän täytyy suojella kotiamme! Meidän täytyy suojella perhettämme! Tänä vuonna. Tämä on tilaisuuteni. Mä pelastan Taian. Hetki. Miten mä pelastan Taian? Selvitä arvoitus. Mä menetän mun lahjaan! Löydä taikasi. Mirabel, perheen kohtalo on kiinni vain sinusta. Mä en pysty tähän. Mä voin auttaa. Otat kelto mulle kaiken. Älä syö niitä. Jopa synkimmällä hetkellä voi nähdä valon siellä, missä sitä vähiten odottaa. Disneyn Encanto. Oh, paljon portaita. Mut ainakin mulla on ystävä. Ei, se lensi heti karkuun. Pelkuri! Vain elokuvateattereissa 2021.